Tässä olen minä. Minä en ole juurikaan harrastanut liikuntaa viime aikoina. Tässä on Jukka. Jukka on osallistunut 2 viime vuotena triathlon-kilpailuun. Ja me olemme menossa Itävaltaan vaeltamaan vuorille. Muutama tunti unta ennen kuin lähdetään sitten lentämään. Nyt tultiin Münchenin kentälle ja koitetaan löytää täältä nyt sitten autovuokraamo, jossa on myös varattuna auto ja sitten lähdetään ajelemaan kohti Itävaltaa. Huijas meidät ottaa isomman auton, kun väitti, että ei olisi mahtunut meidän matkatavarat tuonne autoon siihen, mikä meillä oli varattuna. Ja ehkä se oli kyllä niin ruma autokin, minkä näytti, että ihan hyvä, että vaihdettiin. Paino. Meillä on ihan hullun painavat reput ja ei edes ole vielä vesipullot matkassa. Kyllä tosissaan hiukan jännittää tuo repuun paino, että on se kyllä aika painavan tuntoinen. Mutta meillä nyt on vähän semmoinen sotasuunnitelma, että mentäisiin siihen mökille, se on reilu 2 kilometrissä ja siellä sitten tyhjennettäisiin reppua ja jätettäisiin osa tavaroista sinne ottamaan ja lähdettäisiin kevyemmällä repulla sitten käymään niillä huipuilla. Mutta on tässä ihan kiipeäminen sinne mökillekin näiden painavien reppujen kanssa. Vettäkin vielä sataa tällä hetkellä jonkin verran, että pitää koittaa tätä kamerakalustoakin vähän suojata. Mitkä tunnelmat? Vähän sun jaksaminen huolettaa, muuten ihan huolettaa. Ihan hyvä. Hiljalleen matka etenee ja koko ajan tuntuu vaan oikeastaan paremmalta ja paremmalta. Mulla palasi usko siihen, että me voidaan oikeasti päästäkin sinne ylös asti. Ehkä parasta tässä reissussa on se, että mulla on tuo camelback ja sulla ei. Mulla on kamera. Juki antamat patukat, niin nämä on todella huonoja. Tai antamat myymät ja maksu paljon. Ei olisi ainakaan suoraan mitään asiaa nousta tuosta, mutta tuo polku varmaan menee mutkille tuolla. Että eiköhän siitäkin selvitä. Vähän on sumusta, ettei paljon maisemia nyt näe, mutta on kyllä niinku tosi hyvä keli tähän kävelyyn. Sen puoleen ei voi valittaa. Tommonen mukava raikas ja happirikas. Nyt alkaa näkymään jo taustalla vähän tommosia jylhempiä vuoria. Mä luulen, että nuo rupeaa olemaan semmosia 3 kilometrin nurkilla. Ollaan tultu 5 kilsaa, 5,55 kilsaa. Sitten tää reitti on kyllä pitempi kuin mitä oletus on. Mä mietin, että alkaako tosta nyt se siksakki tonne ylös? Varmaan alkaa. Nyt on jyrkkää tämä loppu, tuo mökkihän näkyy jo tuosta
aiemmin ja tää on jo huomattavasti haastavempaa raskaan repun kanssa, mutta kyllä me tästä selvitään. Hyvä tuo kukkia haudalle tuohon. Joo. Tänne sitten tuli ihan yhtäkkiä tommonen tosi kovalla vauhdilla tommonen usva tuolta laaksosta. Oli hienon näköinen, kun se oikein vyöry sieltä päälle. Nyt ei ole enää pitkä matka tuo mökki tuossa, että ollaan 2000 metrissä tällä hetkellä nyt aika tarkalleen. Pitäisi yrittää katsoa kartasta, että onko se mikä nyt se huippu siellä. Nyt tuolla näkääkin. No, mennään katselemaan. Syötiin tuossa vähän keittoa ja nyt olisi sitten tarkoitus lähteä kävelemään kohta tuohon Impacthornille, jos vaan suinkin. No kyllä me siihen jaksetaan, ei siihen hirveätä nousua ole. Ja jätetään repusta vähän tavaraa, otetaan vaan ihan pakolliset matkaan tällä kertaa. Onks tuo mulle tuo sänky tossa ja tommonen ylimääräinen? Eiköhän me oteta täältä, kato. Täällä on hyvä sauma, että meille jää tämä oma loossi. Näissä hommissa pitää... Ei jos arvannut, että tuo triathlon tyyppi on se, joka tänne hyytyy sängyllä. Toimistotyötekijä olisi lähdössä jo kovastikin etenemään. Lähetään. Noin paljon jätettiin kamaa nyt tähän, niin aika paljon keveni. Edelleen tietysti nuo kamerat ja kopterit ja muut vie tai painaa jonkin verran, mutta huomattavasti kevyempi reppu, että ei pitäisi olla vaikeaa nyt kulkea. Nyt lähdettiin sitten kävelemään kohti sitä Impacthornia. Ja se nyt ei pitäisi olla kovin paha mennä sinne, mutta vähän on jo viileä tässä, mutta toisaalta se on varmaan ihan hyvä, kun tässä kohtaa kun vähän lämpenee, niin on varmaan ihan sopiva. En tiedä kuinka korkealla tarkalleen ollaan, mutta mä veikkaisin jotain 2300-2400 voisi ehkä olla. Tuolla takana näkyy nuo huomispäivän tavoitteet. Ei me vielä ehkä 2200-2300. On meillä vielä matkaa näin jonkin verran tuonne Impacthornille. Aika hienot paikat. Molemmin puolin näkyy hienosti maisemat. Tuolla näkyy tuonne alas, mikähän liian kaupunki siellä on. Kohta ollaan tuossa Impacthornilla. Vielä pikku nousu tuosta, tuo viimeinen nousu. Ja pilvistä vähän on, mutta fiilis on hyvä ja kaikki on mennyt hyvin ja hyvin on jaksettu. Ja ihan reippaalla mielellä sitten näillä näkymiin ollaan huomennakin lähdössä vaelluksia jatkamaan. Tää voi syödä tosta laatikosta suoraan. No niin, se voi. Kyllä niitä 2 tarvii. Aha. No syödään sitten 2. Ei tultu mitään tyttöjen annoksia, se on se kuva. Meinattiin tässä nyt pitää pieni syömähetki, että saadaan vähän energiaa. Aika paljon sitä kuluu täällä vaeltaessa. Meillä on tommoset pussiruuat, mihin vaan tarvii kuuma vesi lisätä ja Jukka-Matti on ylpeänä tuota rangia esitellyt ja puhunut siitä koko reissuja. Niin antaa nyt sen kokeilla. Eikö se monta kertaa saa?
Sää heitti nyt tosi huonoksi. Meni pilveen ja täällä pikkusen ripeksiä vettä ja on kylmä ja kaikkea, mutta päästiin huipulle. Äsken vielä näkyy tuossa Sellam C tuolla alhaalla, mutta nyt sieltä tuli joku pilvi. Pilviä ei näy yhtään mitään mihinkään. Nyt hetkellisesti lähti tuosta pilvet pois. Kamerankin on jo pakannut laukkuun, niin nyt kännykällä sitten kuvataan. Oli ihan hyvä reissu loppumatkasta taas tuossa. Selkini kyllä kivasti tämä sää ja oli oikein mukava tulla alas tuossa sitten tuo loppumatka. Että hyvillä mielillä huomiseen päivään. Nyt vähän tuossa laitetaan kamppeita kuimaan ja lähdetään sitten syömään ja nukkumaan. Ja valmistautumaan sitten seuraavaan koitokseen, joka on tuolla takana. Katsotaan nyt, siellä on aika paljon näyttäisi olevan lunta, että voi olla, että se jää ihan yritykseksi, mutta kyllä me nyt lähdetään katsoa, että miltä se näyttää se tilanne. Nyt tässä pakkaillaan vähän tavaroita ja lähdetään ihan kohta kävelemään kohti tuota lumista vuorta, joka on kyllä hyvin todennäköistä, että sinne ei päästä, mutta käydään nyt katsoa, ettei ainakaan jää se harmittaa sitten. Jos ei päästä, niin sitten palataan takaisin tähän ja mennään tuohon. Tässä on yksi tommonen toinen vähän haastavamman näköinen vuorenhuippu, niin kokeillaan sitten sitä. Mut sää näytti olevan nyt hieno, siellä aurinko paistaa ja komeen näköistä, kun on lumihuippuiset vuoret. Jukka-Matti on vaan vähän ollut herkällä tuulella tänään. Tästä se taas lähtee, vähän otetaan vettä vaan matkaa ja sitten mennään. Karvaa yli puolella. Mitkään tunne? Vähän jäi mietityttää tuo sun kappale tuo. Siellä menee vuoren rinnettä porukkaa tuolla. Tuolla en tiedä näkyykö kuvassa, mutta tuolla huipulla tuota harjannetta ja sinne meidänkin suuntaan olisi. Aika silleen kovaa nousua tässä on koko ajan, että kyllä tää ihan kunnonkin päälle ottaa. Että kyllä tää on selkeästi eri juttu kuin esimerkiksi tuohon mökille nousu tai tuonne Impacthornille. Lähtee nyt tuota kivikkoa menemään, kallia. Aika jyrkkä. Ensimmäiset tuommoiset semmoiset vaijeripaikat mentiin tuossa. Aika jyrkkä pätkä. Mutta ei siinä vielä mitään pahaa, mutta tuossa näkyy tuo vähän korkeampi nousu tuolta. Reppu on vähän painava, kun meillä on varmuuden vuoksi valjaat mukana, kun ei ole ihan varmuutta, että tarviiko vai ei, ja ne on semmoiset painavat työvaljaat. Ei näytä taas kuvassa kovinkaan korkealta, mutta kyllä tuo aika korkea on. Siinä saattaa joku jopa vähän epäröidä tuossa. Ehkä nyt on laitettava kamera pois, ettei tipu alas. Vähän liukkaa olosia nämä metallilla.
No niin, se meni. Sitten jatkuu tuonne. Tuo oli melko paha kyllä tuo reitti tuossa ja minä nyt ajattelin, että minä nyt käyn vielä katsomassa tästä yhden mutkan taakse, että mihin tää muuttuu. Tässä taas vähän helpompi, mutta se on, että joudutaan kääntymään takaisin. Lunta rupeaa vähän olemaan. Ehkä se nyt on käännettävää takaisin. Ja on se, jos tässä vaiheessa tuntuu pahalta, niin sitten ilkeä väsyneenä tulla tuo paha pätkä tuosta. Mutta ihan kiva kokemus oli tämmönen vähän haastavampaa menoa silleen, että paikoin oli jopa semmosia hiukan semmosia, ei nyt ihan pelottavia, mutta vähän semmosia kuitenkin. Kova juttu tää oli kyllä niinku. Ei tässä. Ehkä silleen, kun olisi jotkut hyvät kevyet valjaat, mitkä olisi pitää koko ajan päällä. Siis nääkin on ihan hyvät päällä. Oli ihan hölmö hommaa nousta ilman näitä. Ja sulla laskee. Varmaan kohta tippuu ton. Just sanottu, että ihan hyvin, en tarvi valjaita. Tiesin, että en voi ottaa reppua pois ja laittaa siihen valjaita. Niin. Mulla tuli vähän semmonen hetkeksi semmonen aika kauhea. Joo. Kyllä noita nyt rukouksia kuunneltu tässä aika paljon. Eikä tuli usko. Se on heti kun vähän korkeammalla käy, niin jotenkin se puheyhteys vähän. Tämä mikä oli aiemmin tiedossa, että täällä on tämmönen nousu, niin tämä mikä vähän jännitti, että onko se miten paha. Niin tämä kyllä osoittautui, että tämä oli ihan huomattavasti helpompi kuin mitä oli sitten tämä mennä tämä todella pitkälle ja korkealle tuommoista harjannetta, jyrkkää ja pelottavaa. Tää on muuten 2,5 kilometrin korkeus, 2511 näkyy tässä olevan. No niin, selvittiin hengissä siitäkin. Mut kyllä tää nyt silleen on semmonen reitti, että ei tätä nyt ihan niinku ehkä ensikertalaisille, mutta hieno kokemus. Ihan pakko on noin isolla repullakin mennä. No joo, mutta tossa vaan mietin, että jostakin kumman syystä niin tuossa kun keskittyi tuohon rimpuilemiseen, niin ei jotenkin huomannut ja tajunnut, että on painava reppu. Ei se, ehkä se paino, kun lähinnä se, että se tekehän se semmoista ajatus, että ei, niin, että et ole semmonen ketterä. Kyllä. Oi. Kyllä tänne voisi tulla joskus paremmallakin ajalla uudestaan. Todella komea paikka. Reteesti mentiin suorilta tuo möki ohi tuossa ja päätettiin, että käydäpäs nyt saman tien se
yksi toinen huippu tuossa kokeilemassa. Se on pikkusen yli 2,5 kilometrissä. Elikkä olisiko tästä vielä 400 metriä nousua. Ollaan tässä kiipeilty tätä samaa reittiä kuin eilen. No repussa on vähän enemmän painoa kuin sellainen valjaat. Kyllä nyt mennään vähän kovemmille ottaa. Nälkä on. Hirveä nälkä. Ihan niinku semmonen vähän niinku typeryyttä skipata ruoka. Ei oo pitkä. Tässä on mukava istua. Hienossa maisemissa. Korkeutta on joku 2300 ehkä. Petterikin alkaa olla taas pelikunnossa. Kohta pystytään taas. Kohta taas jalat kantaa. Kyllä oikeesti, no kun energia romahtaa, niin sitten menee aika nopeasti huonoksi. Kylläpä helpotti, kun tyhjennettiin vähän repuista ylimääräistä tavaraa. Hienot on maisemat. Siellä kyllä Kapronissa vaan hissit. Ihan täälläkin haastetta näköjään on. Kyllä. Huipulle ei ole enää pitkä matka. Näyttää kuvassa loivalta, mutta on tämä jyrkkä. Ihan mahtavat maisemat. Vielä pikkusen matkaa kiirettävän. Täällä on vähän enemmän tämmöstä irtonaista liuskekiveä, että saattaa kivi luiskahtaa jalaan. Tässä justiin vähän aikaa sitten meidän ohi meni yksi pariskunta, joka nähtiin tuolla siellä vaikealla reitillä. Ne ohitti meidät siellä, kun oltiin tulossa takaisin. Niin. Sanoin, että kaikki mitä sinne oli mennyt porukkaan, niin kaikki oli kääntynyt takaisin. Siis niin kuin ihan vakavasti otettavat menijät. Liikaa lunta. Eli ei me sitten mitään ainoita vellihousuja oltukaan. Kaikki tuli takaisin. Viimeiset 2 metriä ja sitten on huipulla. No nyt on helppo hymyillä. Ollaan täällä Rettetsinkin huipulla ja maisemat on aivan mahtavat. Tää oli tosi hyvä tää kiivetä tänne. Onneksi ei jätetty välistä. Kyllä tää minun mielestä tää oli parempi kuin tuo Impact Horn. Tässä oli vähän enemmän haastetta kuitenkin ja sitten täältä on ehkä paremmat näkymät. Toki tietysti eilen oli, kun käytiin tuolla toisella vuorella, niin silloinhan oli ihan surkea keli. Että nythän on tosi hyvä sää. Mitäpä sanoo Jukka-Matti? Ei kyllä ainakaan mitään kovin näppärää. Tää on ihan hyvät fiilikset. Aika silleen hiljaiseksi vetää tämmöset maisemat. Tuolla se meni se meidän, mitä noustiin. Tähän on ihan hullun jyrkän näköistä ja pahaa paikkaa. Tommonen harjanne. Lunta näkyy taustalla sen harjanteen takana keskellä kuvaa. Sitten vaan alas tuonne mökille syömään ja sitten me lähdetään Lompsiin autolle, että meillä on varmaan 15 kilometriä tästä nyt sitten alaspäin kävelyä.
Tässä on aika jyrkkä tonne alas. Oikeastaan molempiin suuntaan. Pääset sä siitä? Oliko tuosta yli? Kyllä. Pääsetkö? Uskallatko? Oppa tarkkana nyt. Kato miten nopea. Oppa tarkkana. Tosta naurataan aika paljon silleen, että kuolee. No kyllä sä siihenkin voit kuolla, jos siitäkin lipeät. Mitä kävi? Tökkäs tommoseen, mikä on tämmönen ketju, tai tämmönen kiristin, niin siinä kahteen semmoseen piikkiin, niin tulee ihan pikkuisen verran. Joo. Entä siellä jollain toisellakin? Voiko sitä saada jo? Aina voi saada kuolemantauti. Todennäköisesti nyt kun me valittiinkin tämä reitti, niin sä kuolet tuohon. Ja nyt on hyvät matkat kävelty ja ihan tyytyväinen on saavutuksiin. Aika hyvin jakso kuitenkin. Tai paljon paremmin kuin mitä kuvittelin, että tällä kunnolla olisi jaksanut. Nyt syön tässä jotkut varmaan pihvit ja oikein kunnon ruoat ja sitten kun on hetki huulettu, niin lähdetään jatkaan tonne alas autoa kohti. No niin, eikä siinä kun alaspäin. On tää reppu vaan painava, voi hyvänen aika. No, onhan se jaksettu kantaa tänne ylöskin, niin kai se alaskin menee. Muista juu. Ja pari selfietä tuli tuolta huipulta. Taas rupeaa tuo juoksijan polovi vaivaamaan aika ilkeästi. Vielä on matkaa melko paljon tuonne alas. Tää on justiin pahimmoikseen semmoista sen verran jyrkkää alamäkeä, ettei pysty ihan normaalisti kävelemään, että joutuu vähän semmoisesti töpöttelemällä ja se just ottaa sitten tuohon, että rupeaa kipeytymään tuo. Vielä on ikävä kyllä matkaa aika paljon. Tää oli pitempi matka kuin mitä mä muistelin. Näytät jo aika hapokasta. Hapokasta. Se tuo kipu tekee ilmeen päälle. Ai, viimeiset metrit ja ai että tuntuu hyvältä päästä perille. Tuntuu, että ei olisi jaksanut enää yhtään. Tai siis ei olisi kestänyt tätä poloa.